Eli tarkoitus oli, että olisi ollut kolmiosainen koulutus ensimmäisessä osassa tämän tulenjahtomodin perusteet, sen käyttäminen teknisesti. Sen jälkeen olisi ollut Kallen osuus, että miten sitä tuolta kutsutaan tehokkaasti. Tämä peruuntui. Ja sen jälkeen sitten vähän dronen käytön perusteita. Ainakin niille, jotka haluaa. Joo, se kiinnostaa enemmän kuin tämä. Ja softaskin on tulossa. No joo, mutta aloitetaan kumminkin. Elikkä. Ottakaa ensiksi täältä laatikosta itsellenne Vector 21 Military Tablet. Tämä on, mikä tarvitaan siihen tulen kutsumiseen. App Tools ja MicroDocker. Kaikilla on kaikki tavarat. Kyllä. Tarviiko noin pattereita noin? Ei tarvi. Ne on laseri. Laseria ei tarvita vielä. Ei välttämättä ollenkaan. Elikkä tässä valkotaululla näette, millainen se interfeissi on. Tässä interfeississä vasemmalla ylhäällä on saatavilla olevat tulipatterit. Alhaalla on niiden ammukset, paljonko niillä on, paljonko on varattu tulitehtäviin ja kauanko kestää, että ensimmäinen ammus tulee maahan, jos painettaisiin välittömästi tulitusnappia. Keskellä on, mihin annetaan koordinaatit, mihin tämä patteri ampuu. Ja oikealla on tulitehtävän asetukset, paljonko ammutaan, millä säteellä. Millainen tulitehtävä. Ja interfeississä myös kartta, jolla saa helposti katsottua kartasta koordinaatteja, mihin ammutaan. Sitten avaakaa se itse interfeissi, eli ASIN Self-Interaction Equipment-valikosta löytyy Fire Support. Ai tota voi kätsysti tosta rullailla vaan tota mappi. Kyllä. Ensimmäiset granaatit tuohon tulenjohdon asemaan. No juu, tähän lehteen ehkä kannattaisi eka. No. Eli jos tulee paniikki, täällä on ympärillä kolme bunkkeria, joihin voi mennä suojaan. Tuolla taimoisessa bunkkerissa on lääkintäasema sekä evakuointi ja ajoneuvo. Toivottavasti ei tarvita. Joo. Sitten se interface takaisin auki. Eli jos aloitetaan vaikka kutsumalla simppeli tulitehtävä. Itse tuolla kartassa näette meidän asemasta länteen. Siellä on punainen ympyrä, eli tämä laakso. Tämä koko laakso on meidän tulialuetta aina tuonne merelle saakka. Laakson ulkopuolelle ei saa ampua. Täällä laaksossa on 8 ennalta määritettyä pistettä ihan vaan helpottamaan koordinointia. Montako? Meitä on 8 täällä. Saatikin tuli. Jokakin tulee vissiin. Joo, näköjään.
Koitetaan nyt tässä odotellessa katsoa, miten simppeli tuli tehtävä toteutettaisiin. Elikkä ensiksi täytyy valita patteri, jolla ammutaan. Valitkaa sieltä vasemmasta reunasta joku noista patterista ja avatkaa se siitä nuolesta ja valitkaa sopiva ammustyyppi. Ei ole väliä, minkä valitsee. Joo. Vielä ei ammuta. Sen jälkeen siinä keskellä syötetään koordinaatit kohteelle. Syöttäkää vaikka tuon pisteen 2 koordinaatit. Siis mitä näistä piti valita? Mitä nämä standard creeping parrakeet the wall? Niitä ei tarvitse vielä. Katsotaan eka. Okay. Perus tuli tehtävä. Millä asteikolla nämä rounds of fire, radius ja fire rate menee? Tullaan niihin pian. Ensiksi koordinoit kohteelle. Eli se keskemmäinen Easting ja Northing. Katsokaa kartasta. Oletan, että osaatte lukea kartasta koordinoitit. No, se nähdään kohta. No, arma sä on noita syötellyt, mutta meidän aina tiedä, että pitääkö noita etunollia olla vai eikö niissä pian ole. Sitten ei tulee etunollia. Mikä, mikä TRP on? Älkää nyt hätäilkö, kun menkää järjestyksessä, mitä Riksu kertoo. Nyt eka ne koordinaatit. Nimenomaan. Ei mennä niihin TRP-ihin eikä mihinkään muualle vielä. Ensin peruskoordinaattiin ampuminen kissa hyppäsi pöydälle. No niin, kuuluuko tämä kuulutuksi? Hei. Elikkä kertokaa joku fiksu, mikä on kohteen 2 koordinaatit? 17350 ja 10400. Oikein. Syöttäkää nämä koordinaatit tuohon kenttiin. 7. Easting kenttään. Kuruvi sanoo. Ja Eastingillä 17350. Ja 73. Joo, 5-0. Ai niin se meni niin tarkasti, joo. No, joo. Ne viimeisen nollan voi jätä pois. Joo. Tarkkuus voi olla joko 3, 4 tai 5 numeroa. Joo. Kaikki 4 pärjää. Kyllä. Eikö se voi olla myös 2 numeroakin? No vois, mutta se menee aika epätarkaksi. Ei välttämättä, jos se on suoraan siinä oikealla kohdalla. No niin, mut jos se on just siinä grid-markerilla, niin. Kyllä. Tai laittaa clusterbombin, niin sille on väliä oikeastaan, kun sille alueella. Mutta käytetään nyt vähintään 3 nollaa, tai 3 numeroa. Sitten Northin kenttään, syöttäkö se 1040. Joo. Tämän jälkeen siirrykö sinne oikealle Around the Fire-kenttään. Tähän syötettä kuinka monta granaattia ammutaan yhteensä tässä tulitehtävässä. Laittakaa vaikka 5. Sitten oikealle, kuinka laajalle säteelle metreissä nämä granaatit hajautetaan. Laittakaa jotakin. Sitten fire rate, kuinka nopeasti tykit ampuu. Että kuinka nopeasti ne pystyy lataamaan, riippuu tykistä. Onko tämä sekunneissa? Tämä on sekunneissa, kyllä. Mut jos siihen laittaa liian lyhkäisen, niin se ampuu sitten sillä taajuudella, mitä se pystyy. Lyhkäisin on tämän patterin latausaika, tai tykin latausaika. Ai niin, ja unohdin mainita, tuolla vasemmassa reunassa, missä näkyy patterit, siellä on patterin nimi, eli KRH, tässä tapauksessa. Sen oikealla puolella on suluissa numero. Tämä on kuinka monta yksikköä tässä patterissa on. Eli tässä tapauksessa KRHissa on 4 heitintä. Ja moukareissa KYC:ssä on 8. Tämän jälkeen olette valmiina ampumaan. Periaatteessa voisi painaa fire-nappia. Toki jos
olette valinnut saman heittämän usean tyyppi, niin kaikki ei pysty ampumaan kerralla. Tuo viitosa. Mun fire-napissa ei lue fire. Mitä siinä lukee? Ei mitään, se on punainen ruutu. Ei Riksu, kysymys. Sen tapauksessa sulla ei ole ammuksia valittuna. Miksi ei tuossa tabletissa ole heightening? Mistä se valitaan? Se pitäisi tämä heittimet siis avata. Sä avaat se heittimen, kun se on se nuoli siellä vasemmalla, niin se avaa sitä valikon. Ja sä valittet sieltä ammustyypi. Kyllä. Ei tuossa tabletissa ole heightening? Pistin 5. Voiko ampua johonkin muualle kuin kakkoseen, niin kaikki ei kuulla, että ei putoa samaan ruutuun. Ei ole varmaan sinulla kakkoseen, koska kakko tai ykkönen. Oh my god. Mä pistin jo standard. Voiko tässä niin kuin ampua ne? Voitte ampua. Siis mistä se ammustyyppinen on teiltä? Ammu 7. Vasemmat listat, kun taas QRH ja sitten alhaa. Onko tuossa niin... Sori kun kyselin, onko tuossa standardi, niin onko tuo niin kuin joku kuvio siinä vai mikä? Standard ampuu vain yhteen pisteeseen. Tuo yllä oleva radius määrää kuinka laajalle alueelle sen pisteen ympärillä ne kuulot laskeutuu. Shell count is zero. Eli Rounds to Fire-kenttään laita jotain, vaikka 5. Oliko Fire Rateissa pienempi, nopeampi vai? Joo. Se on niinku latausaika periaatteessa. Latausaika. Miksi toi muutti radiuksen itsestään? Eri tykeillä on eri minimiradius. Ja se, sen jälkeen, kun tuo on painanut fireen, niin pystyy sammuttamaan tuo ja homma hoittuu. Painaa vaan, jos on oikeat koordinaatit. Joo. Ja teillä pitäisi kuulua semmoinen ääni, joka vahvistaa, että tykit on suunnattu ja alkaa ampumaan. Joo, mä kuulin. Ja splash 5 sekuntia ennen ammusten laskeutumista. Niin, se sai ilmeisesti myös jonotettua niitä tulitehtäviä, kun joku ampui samalta kyllä kuin minä, niin sen tuli valinta, että add queue. Joo, nyt menee meikäläisen savuttuun. Siellä on muuten, jos katsoo tuonne kasin suuntaan, niin tuli aika tiuhaan hajaumaan noi osumat. Ammuin iskun seis. Ui, tuo oli hieno. Joku taisi ampua haupitsilla. Niin. Tämä voi olla vasta. Ja laitoin savua ihan varmuuden vuoksi, että kun ei tiedä minne päin on lähtenyt. Savua tuli tänne kakkoselle näköjään. Se meni ihan oikein. Erinomaista. Saanko tässä kokeilla toisenkin paikkaan? Siirrytään eteenpäin ensiksi. Onko kaikki saanut tulitehtävänsä suoritettua? ETA 48 sekuntia. Ammukko se tulla maukorilla? No, ei tässä ollut muita vaihtoehtoja. Täällä on HE Mortal tai Smoke Shell. Oliko toi Shell Countti muuten yhteensä vai per tykki? Ronsta Fire-kenttä vai? Niin. Yhteensä. Hyvä. Muuten olisi 80 kertaa 8 ollut. Miksi tässä kestää näin kauan? Miksei neloseen tuu mitään? Mä laitoin nelosen koordinaatit, mitään ei tapahdu. Onko se joku muu käyttää nyt sun tykkää? Ei, no niin, nyt se tuli. Meni vähän aikaa. Noi maukorit on vähän kauempanakin kuin heittimet. Niillä on pidempi lentoaika. Lisäksi... Ei ole muita. Tuolla, eiku jaa. Tuossa oli erikseen moukari. Mä luulin, että tuosta KRH:sta piti valita. KRH:t on granaatin heittimiä, moukari on SPG. No niin, siirrytään sitten eteenpäin. Eli otetaan vaikka TRP seuraavaksi. Eli jos syötätte tuonne Eastingin jotain kenttään TRP
tai kohde ykkösen koordinaatit ensiksi. Eli Easting 1750. Northing 1025. Aiko kaikki? Sain. Kyllä. Sain. Okay. Sitten alhaalla keskellä on minimap. Siinä on pudotusvalikko. Siirtykää bookmark välilähteen. Täällä pystyy lisätä TRP eli target pointteja, eli tallentaa koordinaatteja. Name-kenttään laittakaa nimeksi 1, koska se oli kohde 1. Ja RTRP. Pitäisi ilmestyä siihen oikealle puolelle listaan. Joo. Kyllä tuli. Se voi importtaa bookmarkkeja. Importtaminen ja eksporttaaminen on, että pystyy tallentamaan arvon ulkopuolelle niitä. Sitten valitkaa minimap välilehteen ja tehkää sama kohteille 2 ja 3. Eli tehkää TRP kohteille 2 ja 3. Ja ilmoittakaa kun valmista. Valmis. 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 Onko Jäkä täällä? Paikalla. Onko se löytynyt tarvikkeen? Joo, valmis. Joo, tuot, me otin nää. Me suurin piirtein pereli on tässä. Oliko joku vielä, jollain vielä kesken ne terveet? Valmis joko. Niin kannattaa jo. Vaihtelin sitä bookmarkia sen mapin väliin koko ajan, mutta sitten se kyllä kannattaa aikaan. Kun on mappimuodissa, niin siellä vasta näpyttää ne ja sitten vasta siirtyy bookmarkkiin. Joo, tämä on fiksu tapa. Mä vaihtelin kuin aina välillä. Meni ihan heille perisiäisessä. No niin, kaikilla lienee TRP 1-3 nyt. Pitikö kolmonen kyllä laittaa? Ihan kolmonen kyllä. Aha. Ei kuin kakkonen. Niin hetki. Onko se alkaa ajettua? Kohta on. Nyt on. Joo. Mä laitoin ajan säästämiseksi Tessun chattiin tommosen tekstilitanian. Kopioikaa se. Sitten siellä Bookmark-tabissa liittäkää se tuohon vasempaan tekstikenttään. Painakaa import. Tehty. Täällä pitäisi ilmestyä TRP 4-8. Kyllä. Painoi import, mitä ei tapahdu.
Ei mullakaan. Olisiko se pitänyt pastea ensin ja sitten vasta import? Tässä on tosiaan kopioi liitä. Mä kopioittin sen, mutta miten mä liitän sen tänne? Control V. Oliko se tekstin ja Control V? Ei toimi. Mä en poistanut sitä alkuosaa ensin pois, sit se tyhjentää se kenttä. Joo. Sen on. Mitä pitää? Tyhjentää se kenttä vasemmalla. Missä ne oli? Discossako se oli? Tessun chatissa. TeamSpeak. No niin, nyt on ETR. Niin mitä tossa? TeamSpeakis. Tuo kopioja bookmarksia vai? Bookmark tabille, no, niin sinne vasempaan kenttään. Joo. Sitten paina import-nappia. Pitäisi ilmestyä ETRP 4.8. Kuka avasi mulle repun? Kalle. Kyllä löytyy. Sori, missä täällä TeamSpeakissa? Akra 2, sieltä alareunasta. Se on meidän välilehti. Tonne tuli. Oppi uutta. Sitten se vaan pitää... Niin. Joko kuvittaa ne alueet. Taistokin tulee. Onnistuin. Herra Jumala. Meiltä loppuu Akran päivät kesken. Jeesus. Laita kouluttajaksi. Joo. Sen pitää ottaa se. Sori, mä oon haalinnut liikaa väkeä. Sitten mä aliarvoin vähän. Huonommat pihalle täältä. No minä voin lähteäkin tästä. Miten minusta tuntuu, että mulle tuli lähtö just tässä kohtaa? Saiko kaikki laitettua ne TRP:t? 4-8. Joo. Kyllä. Joo, sain. Erinomaista. Sitten, miten näitä saa käytettyä tulee tehtävän kutsumiseen? Minimap välilehdellä. Tuolla ylhäällä on Easting ja Northing kenttä. Niiden oikealla puolella on checkboxi, josta pystyy vaihtamaan käyttämään TRP:tä koordinaattien syöttämisen sijaan. Toggle using by TRP. Niinpä on. Kyllä. Aika näppärä. Joo. Eli ampukaa vaikka tähän näin. Groovi, ota KRH1, ammu TRP1. Jantteri KRH2, TRP2. Selvä. Binelli, KRH3, TRP3. Matti, 4. Sansa, 5. Kalle, 6. Softi, Smokeri 1. Joka, Smokeri 2. Ja vastaavat kohteet. Ampukaa vaikka 10 laukasta kukin. Omiin kohteisiin ne saa ampua. Eikö mulla ollut TRP1? Ei, teillä on 44 sekuntia. Groovilla on ykkönen kyllä. Joo, nyt lähti. Savuja. Lähti. Niitä klustereveetä. Kyllä kone. Hirvelä säteellä. Niin. Onko sä ammuit klustereita? En minä ole koskaan vielä mihinkään. 1000 metrin säteellä ampuu sinne. Tulee miinus sata. Joutan juoksemaan punkkeriin. Päästän punkkeriin kohta. Paljon tuosta kasilta tänne matkaan. Onhan tuossa nyt. Meidän jos klustereita kutsuu, niin... ehkä vaan pari ammusta, ettei koneet kone. No joo, totta kai. 155, niin pakkat on 8. Tää 8 kun ampuu klusteria, suoraan 300 millistä klusteria pitäisi kutsua. 8 ampuu nyt yhden, niin eikö se riitä? Joo. Hyvin pärii se. Niin toi Rate of Fire oli toi... Tällä on tehty, että niissä paljon mukavammin, kun jokainen olisi tulenjohtaja ja ammuttaisi vaikka kylä täyteen tulta.
Hienosti vaikuttaa tuo säde tuohon kyllä, että tulla saa kyllä säädettyä kanssa. Että... Kyllä. Ja huomasin Juli, että meinas olla liian helppoa. Kutsun Savua ykköselle, Groovi. Joo, mä kutsun Savu. Nes. Kaikki ilmeisesti ampu. Kyllä. Loistavaa. Ja sinne tulee veleitä. Fire. Niin ne klusterit. Ei kun 150. Rats complete out. No niin. Sitten otetaan toi muut tulityypit. Elikkä avatkaa se interface taas. Ja menkää. Minimap-välylehdelle. Siellä Ronsta Fire-kentän alapuolella on pudotusvalikko, jossa on Standard, Creeping Barrage tai The Wall. Standard on, että ne ampuu, ottaa yhden pisteen, ampuu siihen mahdollisimman tarkasti tai tuon radioskentässä olevalla tarkkuudella. Creeping Barrage, eli määritellään 2 pistettä. Tykit alkaa ampumaan pisteeseen A ja siitä hitaasti etenee tulitehtävän ajan pisteeseen B. Koko ajan siirtyen sitä pistettä B kohti. The Wall määritään 2 pistettä. Tykit ampuu niiden 2 pisteen välille randomisti. Valitkaa 2 vapaavalintaista pistettä. Ja ampukaa joko Creeping Paragea tai The Wallia niiden välille. Samoilla tykillä kuin äsken. Eikö nyt... Voinko se laittaa nyt tuolla TRPlle? Jos minä nyt on 8 ja minä vaikka 7, niin se ampuu nyt 8 ja 7 väliin sen tuolla TRPlle. Käy. Kuittiin. Ja saa ampua. 2 vapaavalinteisen pisteen välillä. Moukari 8, 8 ja 7 väli lähtee nyt. Mä ammun 1 ja 2 välin KRH-tulta nyt. Lähti seinä. Katsotaan. Mä ammun 1 ja 3 väliin. 2 ja 3 väliin. Siihen tuli siis seinä nyt. Hetkinen, tuossa lukee add queue. Joo, kato, kun se on varattu se. Okei. Firing. Toimiiko näissä myös tuo radius? Se laittaa sitä ja... No. Miksi tuo ETA ei liiku lankaan tämän moukarin? Se ei päivity reaaliajassa, se vaan näyttää sen. Okei. Ja kuinka nopeasti ne vastaisi? Mä käytin nelosta. KRH nelosta. Mä sanoin, että käyttäkää samaa ja tykkää kuin äsken. Eli Groovi, sulla oli ykkönen. Kattokaa, mä kermasin just Groovin housut tonne nelosen ja vitosen välille. Oho! Pääskös taisto? Ammuin tonne laakson toisen puolella vahingossa. Mä ammun tohon eteläisellä ja mäen harjantetta pitkin. Joo. Kestää koko 30 sekuntia varmaan. Onneksi tää tyhjää nää ammukset, kun on saanut ton tulikomennon tonne. Voi niitä ennen kuolleiden lasten määrä, kun kävelee tuolla laaksossa viikon päästä ja astuu räjähtämättömiin mortariin. Sinne tulee harjanteen. Se on Creeping Barrage sitten. Mihin suuntaan?
Southwestiä pitkin. Miten sä tässä onnistuit, Sansa? Mitä? Vahingossa olette väärät koordinaatit. Mä ammuin tonne länteen vissiin tuon harjanteen ylitty. Mä katsoin, että se oli tätä laaksoa, mutta ei se ole. Aa, minun savuja. No niin, sinne tuli vähän enemmänkin tuota savuja. No. Vielä pahempi. Mä katsoin tonne tippuun. Tuohan näyttää toimivalta. Siis mä ammuin tuohon mäen päälle ihan tarkoituksella. Se näkyy nyt hyvin, kun se tuli tuolta koko rinteen huippu. Niin PR ampui sauttia vai? Juu. Minähän sanoin, että vain tämä laakso on tulialuetta. Tämä luettaa koko alueen turvallista. Vain tämän laakson. Onko kellä, alkas nönnönnö, ei tiennyt nyt käskyä oikein. Onko kellä asetta, niin voidaan lopettaa se. Taitaa olla kouluttajalla vaan. Onko license to kill? Mulla on rahaa. No, tämä toimii hienosti. Voin maksaa teille kaikki hiljaiseksi. Kaikki vissiin sai ammuttua. Kyllä. No, niin osa on vähän kyllä paremmalla tuurilla kuin toi. Mitäs sitten? Sitten on vielä toi Splash Time. Oho. Toi on lähellä. Se oli Gripping Barre tänne päin. Tää? Tää lähti karkkuun tästä. Ei no oikeesti. Niin, jatketaan vaan. Joo, jatketaan. Eli tuo Splash Time-kenttä, jos haluaa koordinoida, vaikka haluaa tulitehtävän alkavan tiettyyn kellonaikaan in-game, sen pystyy määrittämään tähän Splash Time-kenttään. Esimerkiksi voi aloittaa tulitehtävän tasalta, että ensimmäinen granaatti laskeutuu tasalta, sitten omat tietää kellosta katsomalla lähtee oikeaan aikaan hyökkäämään. Se on simppeli. Se tosiaan määrittää, koska ensimmäinen granaatti laskeutuu. Se näköjään pystyy olemaan kaikki päällä samaan aikaan. Mitä kaikki päällä? Elikkä trappi ykkönen, kakkonen ja se ampuu väliin ja sitten vielä ajastettu, niin ne ei voi olla päällä. Miten niin? Kyllä voi olla. Ei pysty olemaan kuin toi. Ei pysty olemaan. Aika moukari. Kyllä se pystyy olemaan. Pitää vaan olla joko niin creepin parasta tai toi valvolittuna. Aivan, niin anteeksi joo. Standardilla se ampuu sen yhteen pisteeseen sitten. Kyllä. Annas mulle kellon aika, mitä se on nyt. Tällä hetkellä kello on 12.33. Tuli 12.34. Joo. Tää tulee 12.35. Sitten vaan fireen vai? Kyllä. Ykkösen ja kakkosen väliä tulee moukari. Mutta pitää kello. Cluster. 12.3 ja puoli. 12.37. Tarviiko tähän? Voiko tämä sammuttaa tabletin, vaikka tämä on tätä kommenttia? Voi sammuttaa. ETA 2 minuuttia 15 sekuntia. Kohta nimittäin tulee tuohon lähelle sen meikäläisen paukku, jos tulee. Tässä muuta. Sitten tuolla Moukarikaisi lähti. Tuon tulitehtävätyypin, sen valikon oikealla puolella on checkboxi Toggle Qualifier, jossa on valittuna kaikki tykit ampuu yhtä aikaa, jossa ei ole valittuna kaikki patterin tykit vuorottelee, kun yksi ampuu toinen lataa. Antaa toggle mulle. Joo. Jos oli valittuna, niin kaikki ampuu yhtä aikaa. Joo. Eli kaikki granatilaksi joutuu yhtä aikaa. Muutoin ne laskeutuu tasoisin väliajoin. Kuitti. Sitten tuolla välilehdissä
Siellä on kolmas välilehti Fire Missions. Sieltä näkee, jos on tai mitä on jonossa kullakin näillä patterilla. Missä olin se? Onko TAF-kolmosesta vai mistä? Välilehti Fire Missions. Eli tuolta valikosta, mistä vaihdettiin bookmarkkeihin. Ai niin siellä, joo, siellä. Joo. Jos valitsee esimerkiksi KRO 2, näkee, että siellä on tällä hetkellä tulitehtävä standard. Joo. Miltä näkee, onko tykit varattuna? No tuo on itse asiassa hyvä, koska mulla se herjäs, että ei pysty lisäämään varattua. Joo. Ja sitten bookmark-välilehdellä tuon TRP:n lisäksi. Siellä on myös nappi Add Bookmark. Eli TRP tallentaa koordinaatit. Bookmark tallentaa koko tulitehtävän. Eli valitut koordinaatit, Cross the Fire, patterin, kaikki asetukset. Että pystyy lataamaan sen koko tulitehtävän helposti. Ja saman tien. Joo, ymmärsin. Eli se on ohjelmaa käytännössä. Ja kyllä. Joo. Sitten kuka tekee version 2.0, niin se olisi hyvä näkyä KRH tuolla jo, että mikä on varattuna ja mikä ei. Tai missä on jotain jo. Niin kun sä meet tuonne Fire Missioon, niin sä mitä yksilön käydä kaikki läpi, hirveän duun. Niin, no normaalisti tulenjohtaja on vain yksi, että kyllä sä tiedät, mikä niistä on käytössä, mikä ei. Jos muistaa, milloin on antanut ampuna komennon. Niin. Ja normaalisti niitä on aika paljon vähemmän kuin tämä. Kyllä. Meillä on näin vaan. Tää kun on tää laserkuidat esimerkiksi Moukarilla. Joo, ne on erikoisammuksia. Sitä varten meillä on tuolla ne laserit laatikossa. Mutta tästä itse Fire Support -interfeisistä aika lailla kaikki siinä oli. Miten toi laserin ohjautuva toimii? Pitääkö senkin pistää koordinaatti, mihin se ampuu, ja sitten voi tarkemmin ohjata laserilla, vai oliko se suoraan laserista? Joo, siihen pitää kertoa normaalisti, mihin se ampuu. Ainoa ero siellä on, että se hakeutuu siihen laseriin. Eikä koordinaatti. Tämä on siis koordinaatti, mikä ohjaa sen tarkasta laseria. Niin, eli jos kohde esimerkiksi vaikka liikkuu, niin se pystyt sen ampumaan koordinaatti, mutta laserin kanssa pystyt sen käytännössä seuraamaan kohdetta. Ja kyllä, juuri näin. Good. Ampuuko joku taas tuonne meidän taakse? Se oli minä. Tällä kertaa oli tarkoituksella. Niin, ihan varmasti. Kello alkaa jollakin sen verran. Sinä kuulet, tapoit juuri kaksi meidän sotilaspoliisia, jotka oli vartioimassa sitä tietä. Joo, voi. Rauha heidän muistolle. Niin, tämä Fire Support -interface oli tässä. Sitten osaatteko te hakea MicroDagger Plus Vector-yhdistelmällä koordinaatit kohteesta? En osaa, me katson videon, kun en ole ikinä kokeillut sitä. Katsotaan se. Koska se on, mä oon todennut, että se on helpoin tapa hakea kohteen koordinaatit. Kartasta pystyy toki katsoa, mutta tällä pystyy suoraan katsomaan kohdetta ja hakea suoraan koordinaatit. Elikkä ensiksi menkää tuonne Aself Interaction -valikkoon Equipment. Ja Configure MicroDagger. Saa myös tappamalla. Tuplaklikkaa tuota kohdetta, niin se antaa noin koordinaatit. Saa myös painamalla Home-näppäintä. Kyllä. Sekä painamalla toisen kerran, niin pystyy klikkailemaan, että se tulee isoksi tuohon ruudulle. Kyllä. Minkään tähän, että pystytte klikkaamaan sitä. Oletan, että kaikilla on se auki. Joo, mulla on joku numeronäppäimistä. Numeronäppäimistä?
Niin kun kaksi kertaa klikkasi, niin se tuli se numero näppäimistä. Joo, mulla on koordinaatit ja sitten mulla on numpadi siinä. What? Joo, niin, mä tupla klikkasin yhtä kohdetta. Niin mulla ilmestyy tää. Niin se pistää waypointtia. Se voit vaan Niin siis mikrodriverissä. Joo. Sitä ei tarvii nytte. Elikkä mikrodagorissa siellä ylhäällä klikakkaa sitä valikkopalkkia, missä näkyy signaalivoimakkuus ja kelloaika. Ilmestyy alavalikko, josta painatte connecty, josta se yhdistää tähän vektoriin, joka teillä on inventorissa. Pitäis ilmestyä valikko, joka on jaettu kahteen osaan. Yläosassa on teidän oma sijainti. Alaosassa on vektorilla haetun kohteen tiedot. Onnistuiko kaikilla? Kyllä. Näkyy tuo laser range elevatorin, mutta siinä ei enää mitään. Kyllä, koska ei mulla viivoja kanssa siinä. Joo, se on ihan oikein vielä. Jos kaikilla on se ok, poistukaa tästä näkymästä. Jes, kyllä. Mikrodagor pitäisi jäädä oikeaan alakulmaan näkyviin. Joo. Sitten ottakaa vektori käteen. Katsokaa jotakin kohdetta päin. Painakaa Alt ja R molemmat pohjaan. Kunnes tuonne vektorin keskellä ilmestyy punainen tommonen 4. Jolloin päästätte Alt. Left, Alt ja R. Eiku korjaan Tab ja R. Tab ja R. Molemmat pohjaan, kunnes ilmestyy se punainen 4, jolloin päästätte molemmat irti. Pitäisi ilmestyä 2 punaista numeroa vektoriin. Kyllä. Tämän jälkeen poistatte vektorista. Mikrodagoriin pitäisi olla ilmestynyt kohteen tiedot. Kyllä. Ei mulla ilmesty mitään punaista 4. Tapista ottaa tuo äänenvoimakkuun. Niin jo. Mulla tulee kans se siihen se äänenvoimakkuun, mutta ei se haittaa. Mutta se ei vaikuta yhtään mitenkään, jos te vaan painatte niitä kumpaakin. Joo. Sä täytyy pitää pari sekuntia pohjassa, tai niinkään kauan. Tapia mä oon pitänyt jo 10 sekuntia ja se ei tapahdu mitään. Onko se zoomannut siihen vektoriin sisään? Okei, okay, nyt mulla ilmestyy oikeaan reunaan 0. Nyt mulla on 2 tulee etäisyys, sä pidät täbien, tulee asteet. Jos pidät molempien, tulee asteet ja etäisyys. No, nyt mulla on 0 ja 0. Mä katon 2 kylttiä tällä hetkellä. Koita uudestaan. No niin, nyt se toimii. Hyvä. Eli kaikilla lienee kohde. Ilmesty punainen 4, mutta pitäisikö se hävitä tosta? Päästä ne napit pohjaan irti. Okei, nyt mulla tuli 582. Ja se on se etäisyys. On etäisyys, ja vasemmalle puolelle siis pitäisi olla tulla myös. Mikrodaagarin itse näkymään ne koordinaatit. Joo. Ja katos, no niin nyt ne ilmestyy. Annastako kaikille? Kyllä. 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 Juu. Varmaan tuon näppäimistön mappaukset on tämän perisettä tossa. Tuliko sulla niitä punaisia neljöitä ollenkaan? Ei tullut mulla. Ei tullut tuo äänenpoima. Koita uudestaan ota vektori käteen ja zoomaa siihen sisään. Mikä vektori? Kiikari. Ai vittu, niin on tiepä tietysti. Joo, Viktor on tämmönen meidän etäisyysmittori, kiikori. Nyt on. Toimikohan tää muuten sillä ryssämasiinalla? Ei toimi. Okay. Ai sillä isolla laatikolla. Tähän ei vissi toimi kuin verry pelkästään. Saitko säkin mikrodagorin koordinaatit nyt? Juu.
Penelle. Säätään päälle. Mulla on puheääni niin Jiljasella. Nyt on täysin. Jorolla, Jirolla. Oota, me yritän. Tähän tulee aasten lukema tähän. Kyllä, tässä se on kompassisuunta. Joo. Sitten mun pitää painaa tabia ja R:ää. Joo, molempia pohjassa, kunnes ilmestyy se punainen 4. En jälkeen päästä irti. Koordinaat. Ei tule toi. Tai jantterin nenäkarvoista. Vaihtuuko mitään? Mulla on tuossa Dakarissa on kyllä toi laseri näkyy tuossa kyllä toi ylhäällä. Se on valittuna, mutta tota, ei toi lähde nyt tuolla. Saatko se siihen vektoriin ilmestymään sen kompassisuunnan ja etäisyyden? Eli kaksi numeroa. Kompassisuunta näkyy, mutta ei etäisyys enää. Eli sä et ole pitänyt R pohjassa. No ei muuta tee, kun pian tätä R pohjassa. Ja tapii. Ja tapii. Täytyy aika nopeasti yhtä aikaa painaa, jos on liikaa viivettä, se ei toimi. No joo. Totta. Ei kun mulla on varmaan venäläismallinen tämä vektori, niin tämä ei toimi. Tuskin. Kaikki nämä samoja. No, ehkä me kuvittelee, että tässä näkyy. Mä tein tällä tuonne tommosen venäläisen iskun, kattokas tuolta. No se on tuossa tiellä tuossa, mikä menee tuon niinku 7 ja 8 välissä. Missä on savua nyt? No joku pisti sinne just savua, joo. Mä pistin sen risteykseen savua. Aa. Ei, nyt rupes näkymään, hei. Mä ajotin sen 4830, että menee nyt vielä jonkin aikaa. Kuvitelkaa, että siinä on joku ukrainalainen osasto siinä tiellä tällä hetkellä. Nämä on meidän varusmiehiä. Missä se on se sama? Eikö mitään ihmettä, niin ne päätti kääntyä takaisin salttiin. Oi ei. Mitä, onko se oikeasti jotain? No ei. Siihen pitäis osua. Ah, tää klustereen. Ah, siinä oli ukrainalainen taisteluosasto. Mikä toi oli? Paljon täällä on viewia, en mees nää tonne. Miks sä nää meidän tulialueelle? Siis kakkosen ja kolmosen menee. Kolmekikkosen. Joo, paina B-tä. Kaikki samaan aikaan vai ampuuks ne vielä uudestaan? Mitä paina? Paina B-tä, niin sä saat auki valikon, mistä pystyy säätämään no, viepistanssia. Kränkkäät ne niin pitkälle, että sä näet ton meren tuolla taustalla. No, viuri on 2500 ja objektiin 3000. Osaako toi tykistö muuten oikeesti ajottaa, kun mä pistin sen wall-iskuna, mä laitoin 8 yhdelle patterille. Mut siinä osuu vittu kaikki kuulat samaan aikaan. Osaako ne niinku oikeesti niin ampua sen? Otitko sen sen qualifierin? Oliko 8 yhdessä? Joo. Jos sä pistit, että ampuu 8 kuulaa, se on 8 moukariin, eikö se ole vähän niinku tämän kerralla? Ei, mutta siinä on vaan 4 siinä yhdessä yksi. Ei kun niitä on 8, voi vittu, mä katsoin väärin. Nimenomaan. Ne ampuu kaikki kerran. Mä luulin, että tuleeko se mukaan niin hienosti, että ne osaa ajoittaa sen sillä lailla, että vittu osuu vielä samaan aikaan siihen. Paras olisi semmoinen creeping barrage, mikä tulee niitä vastaan, niin ne näkee, kun se alkaa pikkuhiljaa tuhoutumaan niin klustereita, yrittää jostain karkkuun, mutta se vaan seuraa niitä. Okei, eli ilmeisesti kaikki sai mikrodaakariin koordinaatit. Kyllä. Hyvä. Minä pystyn helposti tuosta kopioimaan. Etenkin koska mikrodaakar ja tämä FireSaver interface pystyy olemaan molemmat yhtä aikaa auki. Selvää pässinlihaa. Eli jos otat tuo koordinaatit, menet FireSupport ja lyöt tuosta noin XE tuonne settiin. Kirjaimia ei tarvitse. Anteeksi, ylös. Ylän oma paikka, niin alapaikka. Yes. Kyllä.
Katsotaan, mitä käy. Koska noin on niin kuin viidellä numerolla, niin eikö se olisi niin kuin metrin tarkkuudella? Et sillä pitäisi ainakin osua sitten. Vähintään ensimmäinen laukaus hyvällä tuurilla. Katsotaan, tuolla olisi tommonen kirkko tai pikku kappeli. Nyt lähtee jonkun mummon lato. Toivottavasti on noin alemmat koordinaatit, ettei tuossa ollut mitään pikselin enää näissä. Alemmat on oikeet. Mikrodagerin yläpuolisko on sun oman sijainen. Jos sitä ei kannata niin voi kannattaa pistää abort mission. Lähtee tuo lato, mikä on tuossa seiskan takana. Joo, se just seiskan takana semmoinen pikkunen pikkumökki. Just. Mä ammuin siihen pikkumökki. Aattaa, tuo on tuo iso mökki. Saatit se iso mökki, okei, mun meni sen taivaan. Anne tuli kivasti. Se on se moukari. Se siitä mökistä. Round complete. Tuolla on toi kappeli tuolla South Westissä. Pistä sen laserpommi. Laserpommi mä en ole vielä hakenut, mutta kato, osuu niin hyvin. Katsotaan kuinka hyvin putoo noilla heittimillä. Tai tuo Kremlin tykistö ja vähän tonne jokaan, niin pölypilven takia. Joo. No tää kyllä siisti ominaisuus. Oo. Oh. Joo, se on vielä pystyssä. Ei saatana, tämä oli suuri sääli. No se kestää vaan suojelee. Nauhoitteko joku noin sun sanonnat? Kyllä. Mentäisikö Riksu eteen? Joo. Onko kellään... Mitä epäselvää, mitä kysymyksiä, mitä haluaa vielä leikkiä? Ei tällä hetkellä. Ei kysyttävää. Tämä selvä. Siirretäänkö sitten siihen troneosuuteen? Joo. Voidaan vielä tänne palata myöhemmin. Ei vais. Elikkä, ensinnäkin... Teillä on nyt repussa selässä se drone. Hiiren rullavarjosta sen saa laittua maahan. Me on vähän levitä. Laitan huuon päälle, me on vähän kauemmas. Noin. Sitten kun katsotte sitä, pystytte laittaa Connect Terminal to UAV. Eli otatte sen oman UAV:n haltuun. Ei ilmesty. Mulla lukee vaan disable AR. Mulla on kanssa disassemble. Joo, otitteko terminaalin laatikosta? Otin. Joo, se on mun repuus. Tai ei, kun se pitää heittää niin, sinne viikossa. Kyytiin. Joo, se menee inventorissa tonne. Ei jumalauta. Sinne alas pitää laittaa se. Ei sanottu, että sen täytyy olla siellä repussa. Ei kun siinä kato siihen, mikä se inventori, sen kartan vierelle sinne alas. Change. Joo. GPS. Kompasin vierelle. Joo, mä luulin, että reppu. Tuohon reppuun ei mahu mitään tavaraa. Se on niin täynnä tätä tronea. No, mä nyt connectasin ennen kuin mä laitoin sen tuohon. Haittaako? Nyt sun pitää connectaa sitä tonne nyt uudestaan. Et oo tosissas. No disconnect ja connect. Okei, nyt se ainakin pitäisi olla. No niin. Tarvin omankin dronini. Tänään mitä on menillään.
Elikkä hiiren rullavalikossa tuolla on kolme vaihtoehtoa: Open UAV Terminal, Take UAV Controls ja Take UAV Turret Controls. Take UAV Controls on, millä pystytte lentämään sitä suoraan itse. UAV Turret Controls, millä pystytte katselemaan sen kameralla ympäriinsä. Mutta nyt ekaksi avatkaa vaikka Open UAV Terminal. Eli teillä aukeaa kartta, jossa näette tämän teidän UAV:n sijainnin ja pystytte antamaan sille käskyjä. Siellä oikealla ylhäällä myös pystytte ottaa hallintaan samalla lailla kuin siitä hiirerullasta. Miten tuo tulee johdon asemalla on yksi drone? Noin yhdet. Ilmeisesti herää siellä jotain. Niin ne kokeilee sitä laseria siinä milloin. Aika alla käy hermoille. Riksu annat Zeus. Lopeta se pingaaminen. Anna sen, me tarvitaan sitä Matin kanssa. Mene sinne takas. Jaa. Noni. Nyt päästään jatkaa. Mun drone hajosi. Yritikö se lentää sille? Mä vaan liikautin hiirtä pikkasen, sit se lähti liukumaan tuohon maalta. Se on helvetin herkkä hiiren kanssa. Koska en mä tiennyt, miten, koska mä en, miten päästiin ilman. Se on helikopterin kontrolli defaultti. Mä en tiedä, mitkä on helikopterin kontrolli. Tai siis noin defaultti. Oltiin tulossa niihin. Ota uusi. Mennetään sitä vielä. Täytyy kun eikö, en mä tarvii eri terminaali. Toimiiko tota kaasu- ja joikkari ja nää, jossa on pinnattu kopteri? Joo, joo, mä kokeilin. Toimii ihan samalla kuin kopteri. Jaha. Tuolla on vähän isompikin droneja tuolla näkyy. Niin on, mutta ei mennä niihin vielä. Joo. Eli itse asiassa nostetaan nämä dronet ilmaan autopilotin avulla eka, ennen kuin yritetään niitä itse lentää. Eli avatkaa se terminaali. Sitten klikakkaa jossain päin karttaa. Shift-pohjassa hiiren vasen klikki antaa tälle UAV:lle liikkumiskäskyn. Sen pitäisi automaattisesti lähteä ilmaan ja kohti sitä waypointtia. Kohta tulee vähän kovaa, kun ne lähtee kaikki eri suuntaan. Wow. Taks toi joku oletuskorkeuden? Joo. Sitten klikkaamalla sitä waypointtia hiiren oikealla puolella, oikealla klikillä pystyy säätämään sen asetuksia. Korkeus. Ja tyyppi ja behavior. Behavior ei ole mitään vaikutusta tähän, koska sillä ei ole aseita. Siis mihin ne asetukset kuuluu ilmestyy? Niin, shift ja hiiren oikee. Eikö hiiren oikee pelkästään? Hiiren oikee, kun on jo olemassa waypointti. Eli mun jos se waypointti on kadonnut, niin tee uusi tarpeeksi kauas. Klikkaat sitä waypointtia. Jos sä klikkaat hutiin, niin ei tapahdu mitään. Nyt, mikä waypointti? Jos sä shift vasen klikkaat sinne karttaan, niin pistää sulle waypointti sinne. Mulla ilmestyy vaan nuoli. Se on waypointti. Kyllä. Ahaa, tohon ilmestyy type behavior altitude. Pistetään se vaikka 50 metriä.
Oho. Hyvä. Sitten voitte vaikka ottaa Control Gunner, eli sen tiedustelukameran haltuunne. I can see you. Ja tosiaan normikontrollit plus ja minus zoomaa ns:stä vaihtaa lämpökameraan kautta valovahvistumien. Lisäksi hiiren rullavalikossa on map sleeve, slow to grip ja measure distance. Saanko kysyä, mikä toi vihreä pilkku on tuossa radarissa? Se on sinä. Joo, näissä on tommonen ihme lämpökameratutka. Mä ihmettelin, kun se on noin lähellä, mutta kai on skaalattu vähän eri tavalla. Ja tosiaan näissä on myös tuo laaseri. Klikkaamalla ampumisnappia saa laaserin päälle pois. Onko se oma vai onko se toi UAV tai toi radioasema? Mikä? Toi vihreä piste. Onko se niinku itse vai onko toi vaan niinku henkilöitä vai onko se tossa tuolla ja toi tutka-asema? Se on henkilöitä todennäköisesti. Noin asemat okay. Ei pitäisi näkyä tutkassa. Okei, tää on nyt lukittautunut riksu. Mutta tuolla tutkalla ei oo nyt sinänsä väliä. Ja muutenkin tämmönen outo. Eli mitäs nää nyt tekee tää MapSlew ja SlewEdit ja... Tää MapSlew on... Että pystyy klikkaamaan kartassa jotain kohtaa, se kääntää ton turretin siihen. Toi sensori vaan näyttää tutkassa noi lämpöjäljet. Mä pystyn niin kattoo 1.6 kilsaa. Aika kätsy. Se on tommonen vanilla juttu. On sensori. Ja slew to grid on aika selvä. Sieltä on koordinaatit. Tai kamera menee siihen. Measure distance. Pystyy laskemaan, osoittamaan yhden pisteen. Sitten valitsemaan toisen pisteen. Ja se kertoo etäisyyden niiden kahden pisteen välillä. Ja suunnan. Ja suunnan. Jantteri on 9 metriä matka. Sitten lisäksi tuolla kamerassa oikealla alhaalla on TGT, joka on koordinaatit tuohon pisteeseen, mitä tämä kamera osoittaa. Ne pystyy vaikka syöttämään suoraan siihen tykistöön kutsumissysteemiin, jonka pystyy myös aukaisemaan suoraan tässä kamerassa. Noi on vaan sit noita 100 metrin tarkkuudella, että... Niin on. Otettais se huomioon. No toi niin. Jos ampuu isolle alueelle, niin ikään se niin. Niin mitä toi slew oli? Maps levi, slew to grid. Ja aukaisee sulle kartan, jos sä klikkaat siinä kartassa vasemmalla, niin se kääntää kameran osoittamaan sitä sun klikkaamaa kohtaa. Input target grid. Joo, sillä pystyy koordinaatit syöttää ja se kääntää sun kameran siihen koordinaattiin. 270245. Ja se kärsii sinne.
Joo, olikohan muuta vielä. Entä se näkyy tuo pituus ja leveyspiiri samassa pötkössä? Joo. Joo. Ne on perusarmaan koordinaattistyyli. Joo. Miten tästä kamerasta poistuttiin? Hiiren rullan valikossa on Release UAV Controls. Ja kun on kamerassa, pystyy myös ottaa sen UAV:n kontrollit suoraan hallintaan ja lentää. Mä pystyn vaan hiirellä ohjaamaan tätä. Joo, hiirellä pystyy ohjaamaan. WASD tekee saman kuin liikkeen kuin hiiri. Jos muistan oikein, jaha, niin Shift ja Z taisi olla kaasulle oletusnapit. Nyt lähti jo isompi drone käyntiin. Shiftistä on kaasu ja Z:ssä on niinku vähentää kaasua, kun menee alaspäin. Shiftistä ei ole Z:stä alas. Ja mikä oli out of over? No. Löytyy hiirirullasta. Sitten Q:sta ja E:stä se kääntyy niinku akselin ympäri. X on se, että se vakauttaa se. Toki jos käyttää tuota autopilottia, niin ei tarvii itse välttämättä edes lentää. Sillä ei vaan nähdä mitä. Jos se määrittelee, että mulle vaikka tutki dronen kaatoi tie, niin me voi ajaa sillä autopilotilla tietä vaan pois, vaan mulla pitää niinku lentää katsoa. Sä voit pistää sen autopilotin lentämään ja itse keskittyy sen turjatin käyttämiseen. Juuri näin. Ja siihen waypointteja pystyy tekemään useamman, kun pitää shift ja control molemmat yhtä aikaa pohjassa. Siis mitä piti painaa? Ja siihen waypointteihin. Mene sinne UAV-terminaaliin, klikkaa tai pidä shift ja control molemmat pohjassa ja klikkaa hiiren vasemmalla, niin se tekee uuden waypointin, tai lisää waypointtia. Ja kontrollilla tekee. Kontrollilla tekee uusia. Control shift pohjassa ja sit klikkaa, niin sä pystyt niinku ketjuttamaan waypointit. Ja se on näköjään riittää pelkkä kontrollikin. Kontrolli, joo. Mutta kontrolli shift molemmat toimii. Mistä se ottaa korkeus ja laskuun? Shift on ylöspäin, että se on alaspäin. Siis onko sä nyt lentämässä itse? Juu. Joo, niin sitten. Joo, ja sitten tonne waypointin tyyppi, siellä on tuo loiter on kätevä. Siellä pystyy määrittämään tämän UAV:n kiertämään tätä waypointin ympärillä tiettyä kehää. Eli totta ei. Lisää semmonen. Eli avaa sen waypointin asetukset. Siellä on tyyppi. Siellä on loiter. Eli oikeeta tota hiirenäppiä siihen waypointin kohan. Joo. Siis behaviorissa vai? Tyyppi. Type. Tyypis. Aa, tuo. 100 metriä. Mitä? Sen pitää päästä sinne waypointin lähelle, eikö? Se on se. Sen nuolen kärkeellä hiire oikealla kippa. Sitten sieltä valitset sen tyypin. Kyllä. Mä olisin voinut teleportaa.
Siitä ei voi olla mitään. Pitääkö olla korkealla? Loitteri on päällä 200 metriä on laitettu. No joo, no ei se mullakaan kyllä toimi. Joo. Jos se ei sitten toimi. Sen pitäisi mennä siihen waypointti ekana ja sitten se rupeaa vasta kiertämään siinä. Joo. Kuin tämä mehtää ja tätä. Ei se mullakaan toimi sitten nytte. Mä säädän vielä tässä elevaatioon, mitä ei tarvii oikein kaivaa tätä. Jos se ei toimi tällä, se menee tämän tyyppisellä. Mun loitterissa se pysyy tuossa samassa paikassa. Joo. Jos se ei toimi tämän tyyppisellä uovella sitten. No, mutta etenkin noilla isommilla uoveilla, mitkä tuolla hangarissa on, niillä toi loitteri on aika kriittinen. Saa sen kiertämään ympyrää. Kätevä. Tosi kätevä. Voisiko joku antaa mulle vettä? Ehkä ei vaan oo unohtanut. Onks tässä mitään semmoista, että pystyy niinku silleen hitaasti lentää eteenpäin? Autopilotteilla ei. Vielä tätä mua. Tai eikö mulla on manuaalista vähän? Tai kompaa? Annoiks sä mulle? Joo, annoin. Anna vielä toisen kerran. Se lentää just niin kovaa, kun sä ite osaat sillä lentää. Joo. Meinaan kukaan yliopiston metin päälle. Äsken. Älä kato, paina kauheasti kaasua ja kallista ihan pikkusen vaan eteenpäin, se lähtee tosi hitaasti menemään. T2, vaihtakaa kanavalle 2. Loitari toimii hyvin tuolla isommalla dronella. Siihen se varmaan suunniteltukin. Noi pienet on tommosia. Jos niillä pistää loitari, niin niillä akku tyhjä ennen kuin ehtii ottamaan aikaa tulikomentoon. Joo. Oot se kokeillut sitä lennokkia, mikä heitetään? Ei oo kokeiltu vielä. Onks meillä semmosia? Ei oo meillä. Se, minusta se on ihan vanillaan oma. Ei oo, ei mun tietäkseni. Aa. Se on joku mori. Luuleks et vanilla armon kuitenkin jotain niin hienoa, että vois heittää kädestä lennon? Kuule. No niin, eiköhän tää Ghost Recon Breaking Point riitä. Ei helvetti nää ne rikki helposti. Niin menee. Mä niinku laskeuduin maahan ja se meni siitä rikki. Älä laskeudu liian kovaa. Ei jarru. En mä edes. Mä jarrutin. Mulla ei ollut niinku siinä yhtään momenttia. Mä vaan niin laskeuduin hitaasti maahan ja se meni siitä rikki. Ootapas kun vihollisen valojuvat vielä lentää vasta, niin ei kovin pitkälle pääse tuolla. No juu, se ne kestää, mutta sit kun laskeudut hyvin hitaasti tälleen pehmeälle maalle, niin ai, räjähtää heti, kun se on kontaktissa maan. Niin, ja tuonne UOVn kameraan vielä yksi, koska kun poistuu sitä kamerasta ja tulee takaisin, sehän aina resettää osoittamaan eteenpäin. Painaa Ctrl T, kun on siellä kamerassa, niin se lukitsee siihen pisteeseen karttaa, mitä sä osoitat sillä kameralla tai maata. Ja jos kamera osoittaa johonkin ajoneuvoon, sä lukitsee siihen ajoneuvoon. Ai seuraa sitä. Ei sitten räjähtänyt. Ei räjähdä kun osaa. Niin. No joo. Mut se on tälleen hiirellä vähän vaikee. Hei, mäkin olen hiirellä. Tällä mitä hetkellä. Ihmettä? Mitä helvettiä? Eikö sulla sitä joystickia katsota? Mulla on joystick, mutta mä en mä osaa lentää joystickillä UOVta. Vähän sama kuin lentäisi melkein kopteriin. Aika sama. No melkein. Mutta tota ihan turha lennättää itse missään taktisessa tilanteessa. Ihan turhaa harjoittelua. Miten ne? Ja sitten siihen kumminkin on vielä se laskeutumisominaisuuskin, jos sen haluaa turvallisesti niin, maahan. Se tekee kaiken autonomisesti, niin ei siinä ole mitään järkeä lennättää sitä itse.
No pointilla esimerkiksi kurkkimaan tästä, että nyt me tiedetään, että jos tää, onko täällä ketään tässä hallissa. Mä käyn katsoa tästä, näkyykö täällä ketään? Hetkon. Hei, siellä on väkeä, helvetti. Silleen, kyllä, sitten voi tehdä on kaikkea kivaa kuule. Kyllä tonkin voi tehdä autonomisesti. Näin lähde ilmaa, miksi? Turhaa harjoittelua, ei semmoista ole olemassa. Ei, mutta vähän niin kuin, kyllä, nyt kannattaisi olla fokus ihan eri jutuissa. Niin siis, totta kai 99% ajasta käytetään tuota autopilottia. Oliko tässä vielä jotain muuta? Tällä kun pääsis tuolta jostain omenapuitteen välistä, kun lasettamaan. Eiköhän tässä ole aika lailla kaikki. Oliko tosi isos mitään ihmeellistä? Ensin kummempaa. Toimiiko se sama tuo tää? Vai pitääkö se lennättää niinku tuolta kiitotieltä? Joo. Tai iso on kuten lentokone. Pommeja katsotaan. Silloin pystyy lätkimään niitä. Alright. Tai ohjuksia. Tässä laskeutumissysteemissä on vaan toi pieni ongelma, että se ei oikein tykkää laskeutua ihan joka paikkaan. Joo. Yeah. Mä pistin laskeutumaan johonkin tohon, sen se laskeutui vittu tien toisella palaa pusikkoa. Ihan kuten perusai. Niin. Tuu siihen softiksi jalko... Ah, nyt siinä oli... Kuka siinä on? Nää! Mä menin siihen softiksi jalkojen juuri. Mutta joo, eiköhän tässä ollut.